No hei, mun nimi on Päri-Jari. Mä toimin turvallisuuspäällikkönä ja työsuojeluvaltuutettuna yrityksessä nimeltä Skaala IFN Oy. Skaalalla valmistetaan ikkunoita ja ovia. Ja mä oon tällä hetkellä 20 vuotta ollut siellä töissä. Ja turvallisuuden puolelta voisi sanoa, että mun rooli on aika monipuolinen, eli asioiden yrityksen koko henkilöstön kanssa, niin ylimmän johdon, keskijohdon, esimiesten ja työntekijöiden kanssa. Ja pitkälti päivä kuluu siinä, että istun palaveriissa, teen erilaisia ohjeistuksia ja käyn sitten tuolla ihan kentällä valvomassa, että löytyykö sieltä mitään epäkohtia. Tärkeimpiä taitoja varmaan mitä itse ajattelen tässä vuorovaikutushommassa, on, että se on selkeää. Eli turvallisuuden kohdalla varsinkin se viestintä pitää olla selkeää ja niin, että kaikki ymmärtää sen ja sitä ei pysty mitenkään vääntää sellaiseen muotoon, että mä en ole tätä ymmärtänyt. Eli se pitää olla todella selkeää tuo viestintä. Lisäksi Skaalalla on sitten 9 eri kansalaisuutta töissä, niin tämä luo tiettyjä haasteita kanssa sitten, että se tulee niin sanotusti kulttuurillisia haasteita. Mutta ei mitään, onneksi tuolla englannin kielen taidolla pärjää kaikkien kanssa ja ne ymmärtää, niin tällä pääsee aika pitkälle sitten, että ei mitään suurempia onnettomuuksia tapahdu. Mitähän mä oon nyt tässä vuosien aikana oppinut vuorovaikutustaidoista? No sen mä oon ainakin oppinut, että mä toimin 8 vuotta pääluottamusmiehenä ja mulla oli aika hyvä tämä niin sanottu keskustelukumppani, eli HR-päällikkö, entinen, meillä ei oikein aina meinannut asiat mennä yksi yhteen ja ymmärtää asioita samalla tavalla, ja siinä vähän tunteekin meinasi nousta puolin ja toisin pintahan, mutta itse sen näen aina niin, että asiat tappelo, ei ihmiset, ja kun tuon pitää itsellä tuolla takaraivossa mielessä, silloin tuo vuorovaikutus pelaa, koska siinä jätetään nuo tunteet ulkopuolelle ja puhutaan itse asiasta ja antaa niiden asioiden riidelle. Ja kyllä sieltä se kompromissikin aina löytyy. Turvallisuuden puolella se on paljon helpompaa, että siellä ei tarvitse riidellä näistä asioista niin mahdottomasti, koska siellä on niin jyrkkä tämä meidän turvallisuuslaki, niin se aika pitkälti ohjaa työnantajaa toimimaan, eikä se jätä siihen paljon tätä niin sanottua paikallista sopimisvaraa, mikä on ihan hyvä juttu. Sitten mä oon tässä nyt viime syksynä aloitin polkuopinnot ja tarkoitus olisi suorittaa polkuopinnot nyt tämä syksyyn mennessä nyt viimeistään ja sitten hakea tutkinto-opiskelijaksi. Se, että on hyvät vuorovaikutustaidot, se lisää työhyvinvointia, jos ihmiset osaa puhua, keskustella asioista avoimesti, eikä niitä haudata tuolla omassa pääkopassa. Ja muutenkin, että kun keskustelu pelaa, niin se lisää luottamusta ja muutenkin parantaa sitä toimintaa. Kiitos. Tässä nyt meni vähän ylitteen, mutta ei mahda mitään.